No niin, morjes Jari. Terve Otto. Eli Jari Tottosholla on nykyään myös oma Facebook-sivu. Eli se on tämmöinen kuin facebook.com/Jari Tottoshow. Eli käykää siellä tykkäämässä ja keskustelu jatkuu sitten Facebook-seinällä. Suurmoskeija. Vittu. Kai meidän pitää tästäkin puhua. Eli keskustelu Helsinkiin mahdollisesti rakennettavasta suurmoskeijasta on taas räjähtänyt käsiin viime päivinä. Ja ei vähäisimpänä syynä siihen on se, että tässä ollaan käymässä kohta Helsingin pormestarivaaleja ja sitten myös kunnallisvaaleja. Ja tähän liittyen niin Jan Vapaavuori listasi omassa blogissaan 3 tällaista argumenttia, että minkä takia suurmoskeijaa ei pitäisi Helsinkiin rakentaa. Kyllä, ja Jari Ottoshow nyt kertoo sen oikean syyn, että minkä takia suurmoskeijaa ei pitäisi Helsinkiin rakentaa. Mutta jos ajatellaan kuitenkin näistä Vapaavuoren esittämistä syistä alkuun ja kerrotaan sitten vähän tuonnempana se oikea todellinen syy. Kyllä. Eli tosiaan Vapaavuori, siis tämä keskustelu käynnistyi Helsingin Sanomien pitämässä pormestari vaali debatissa, jossa oli Vapaavuori ja Anni Sinnemäki vastakkain, ja Vapaavuori siis argumentoi, että tätä suurmoskeijahanketta ei pitäisi sallia huolimatta siitä, että kuka sen rahoittaa, ja sen jälkeen hän avasi tätä aihetta ja perustelua lisää blogitekstissään, ja siinä hän listasi 3 argumenttia, minkä takia tämä ei pitäisi rakentaa. Eli ensimmäinen argumentti oli tämä, että suurmoskeija olisi käytännössä liian iso Helsinkiin. Toinen argumentti, siteeraan. Suurmoskeija yksinkertaisesti provosoisi turhaan ja voisi pahimmillaan lietsoa vaarallista vastakkainasettelua. Ja siteeraan lisää, se voisi provosoida muukalaisvastaisia ryhmittymiä. Ja sitten kolmantena syynä Vapaavuori sanoi, että nämä suurmoskeijat voisivat olla alustoja epäterveille ilmiöille, viitaten kansainvälisiin kokemuksiin siitä, että mitä tällaista moskeijoista on seurannut. Eli mitä mieltä olemme näistä argumenteista, lähtien nyt vaikka tästä, että suurmoskeija on liian suuri? No tästä tietysti niin kuin herää se kysymys, että millainen suurmoskeija on niin kuin tavallaan sopivan kokoinen. Luullakseni sen täytyy olla silleen jotenkin suuri ollakseen suurmoskeija. Niin, tämä kuulostaa vähän tällaiselta tautologia-tyyppiseltä tilanteelta, että kyllä suurmoskeijan pitääkin olla aika kookas. Ja että tämän tyyppistä argumentaatiota käytetään hyvin monenlaisessa sääntelyssä, ja tällä tyylillä tietenkin voidaan blokata mitä tahansa hankkeita, että pilvenpiirteet on liian korkeita ja maakellarit on liian matalalla ja mitä nyt sitten tuleekaan mieleen. Että niin, eikö pieni suurmoskeija vähän niin kuin rasvaton voi, että semmoisia ei oikeastaan niin kuin ole? Joo, eli tässä kohtaa Vapaavuori ei ainakaan saanut showtamme täysin vakuutettua tällä argumentilla. Entäs sitten, mitä sitä toinen argumentti, eli se, että tällainen moskeija voisi provosoida vaikkapa muukalaisvastaisia ryhmittymiä, mitä mieltä olemme tästä? Siis saattaa olla ihan totta, että tietysti niin kuin rakennus saattaa provosoida jotain, mutta se ei varsinaisesti ole niin kuin riittävä argumentti sen kieltämiseen tai sallimiseen. Eli periaatteessa mikä tahansa saattaa provosoida ketä tahansa. Ja erityisesti jos tavallaan ajatellaan, että se ikään kuin negatiivinen tai negatiivisen toiminnan aikaansaava toimija ei ole tavallaan, se ei liity siihen rakennukseen, vaan tavallaan se toimittava toiminta on jonkun tahon reagointi, niin silloin meidän pitäisi keskittyä tähän toimijaan, joka siitä provosoituu, ja hänen tulisi ikään kuin lähtökohtaisesti olla näiden toimenpiteiden kohteena. Niin, eikä suinkaan tämän rakennuttajan itsensä. Kyllä, että jos mietitään tätä esimerkkiä, että vaikka että kaupunki ei saisi vuokrata tonttia suurmoskeille sillä perusteella, että joku muukalaisvastainen saattaa provosoitua suurmoskeijasta, niin jos mietitään vastaavaa tilannetta, että no saisiko sitten vaikka
ajatellaan, että kaupunki vaikka vuokraisi vuokra-asunnon vaikkapa juutalaiselle henkilölle ja sitten joku antisemitisti provosoituisi siitä, että juutalainen on saanut vuokrattua itselleen hyvän asunnon, niin ymmärrämme, että me emme tämän tyyppistä argumentaatiota oikein voi käyttää, että se johtaa aika kestämättömiin tilanteisiin, että jos ikään kuin me yritämme suojella ihmisiä loukkaantumiselta ja sitten tätä kautta rajoittaa jonkun toisen tahon toimintaa, että kun ikään kuin sillä perusteella, että joku toinen taho loukkaantuu. Joo, eli varmaan niin kuin ainoa näistä argumenteista, millä oli jotain niin kuin yhteyttä todellisuuteen, mutta toisaalta valitettavasti myös kaikista epäselvin ja huonosti muodoilluin, niistä oli tämä kolmas. Eli se, että saattaa, mitä se meni tarkoittaa? Eli suurmoskeet saattavat olla alustoja epäterveille ilmiöille, viitaten näihin kansainvälisiin esimerkkeihin. Joo. No eli täällä varmaan viitataan siihen, että historiallisesti meillä on hyvää kokemusta tai itse asiassa niin kuin hyvin huonoa kokemusta siitä, että ainakin joissain maissa tietyistä maista rahoitetut moskeet toimii tällaisina kasvualustoilla jihadismille ja salafismille ja nimenomaan tälle radikaalille islamin tulkinnalle. Ja tämä on ihan oikea huoli ja oikea havainto siinä määrin, kun vapaa-vuorta tässä tulkitsen. Ja esimerkiksi niin kuin täällä Belgiassa, missä itse asun, niin täällä on erityisen huonoja kokemuksia siitä, että jos esimerkiksi Saudi-Arabian annetaan rahoittaa ja johtaa paikallisia moskeijoita, niin se on johtanut vuosikymmenten kuluessa niin paikallisen muslimipopulaation radikalisoitumiseen. Niin, ja, siis, jos ymmärsin oikein, niin siis Belgiassahan oli ollut tällainen tilanne, että tätä rahoituskuviota oltiin alun perin perusteltu tällaisella integraatioargumentilla, eli että jos moskeijoita sinne saisi rahoittaa, niin se auttaisi tässä muslimiväestön integraatiossa, eikö totta? Joo, taustalla saattoi olla myös tämmöinen hyvin edullinen öljydiili, jonka silloinen kuningas sopi Saudi-Arabian kanssa. Et luulen, että tässä on varmaan niin kuin tämmöinen lyhyen tähtäimen taloudellinen hyöty painanut ehkä enemmän kuin tämmöinen kiva argumentti siitä, että paikallinen muslimiväestö tämän rakennuksen myötä jotenkin erityisesti maahan integroituisi. Vihjaatko, että poliitikot olisivat tässä valehdelleet ja menneet tällaisilla hyveellisillä motiiveilla kuitenkin tavoitteena jokin aivan muu? No siis ehkä en suoraan vihjaa, sanotaan näin, että ehkä joihinkin argumentteihin on kivempi uskoa, jos siitä vielä kaikenlaisesti jotenkin taloudellisesti hyötyy jollain tavalla. Ymmärrän. Ja, kyllä, eli mutta siis tämä, että suurmoskeet voisivat olla alustoja epäterveille ilmiöille, niin tämä saattaisi olla näistä argumenteista se, jossa on. Se saattaisi olla se, millä on jotain niin todellisuuspohjaa, mutta sekin on niin huonosti muotoiltu, että on niin kuin. Tai sitä, siis sitä on siis hädintuskin muotoiltu lainkaan, että ikään kuin on näin, että vaikuttaa siltä, että Vapaavuori haluaisi ikään kuin sanoa jotain, mutta ei sitten jostain syystä sano sitä. Eli mikä sehän nyt on se asia, mistä tässä vaietaan ja sehän, miksi? Niin sehän voi olla se, että siellä vaikka on hometta tai jotain muuta. Ja niin voi. Terve ilmiö. Se voi olla joku tämmöinen arkkitehtoninen kysymys tietenkin, että minkä takia suurmoskeija aiheuttaa epäterveitä. Mutta siis käytännössähän se syy varmaan on se ja onkin se, että mikäli tällainen suurmoskeija tulee, niin ei välttämättä, mutta ehkä jossain määrin todennäköisesti se aiheuttaa jollain aikavälillä radikalisoitumista, ja se toimii tällaisena radikalisoimisen kanavana. Et se ikään kuin antaa tällaisen tilan tietynlaisille ajatuksille ja ideoille levitä, jotka sitten saattaa olla hyvin, hyvin vahingollisia yhteiskunnan näkökulmasta. Ja tämä on sinänsä niin kuin hauska näkökulma, varsinkin koska erityisesti me olemme painottaneet sitä, että ajatusten ja ideoiden tulisi ikään kuin mahdollisimman vapaasti saada yhteiskunnassa jyllätä ja vaikuttaa. Niin, ollaanko me nyt vähän pulassa tässä argumenttiimme kanssa, että mehän olemme aikaisemmissa jaksoissa sanoneet muun muassa tämän tyyppistä, että ideoita pitää voida vapaasti esittää ja näin. Eli ollaanko tässä nyt jonkun paradoksin äärellä vai että mistä tämä ristiriita, eikä me nyt sentään väärässä olla, sehän olisi ihan kamalaa.
No katsotaan. Kyllähän sekin niin kuin pitää jättää mahdollisuus avoimeksi sillekin, että me väärässä olemme. Mutta tätä voisi ehkä lähestyä sellaisen tavallaan niin kuin vapauden kulttuurin kautta ja tota, ehkä todeta, että yhteiskunta koostuu ihmisistä. Ja se ei ole niin kuin, se ei ole täysin sanomatta sen kevää, että ketä nämä ihmiset on, jotka, joista se yhteiskunta koostuu. Ja tavallaan millaisia uskomuksia pitää vallalla olla, jotta tietyt arvot ja ihanteet voidaan yhteiskunnassa säilyttää. Niin, siis ainakin mulle tulee tässä mieleen se ajatus, että yritetäänkö tässä nyt ikään kuin vähän niin kuin laittaa laastaria avohaavaan siinä mielessä, että jos vaikkapa islamilaiseen uskontoon, kuten moniin muihinkin uskontoihin liittyy se, että siihen rakennetaan uskonnollisia rakennuksia tai luetaan tiettyjä uskonnollisia kirjoja, että ikään kuin yritetään pysäyttää tällaista uskonnon manifestaatiota, joka on aika luonnollinen seuraamus siitä uskomusjärjestelmästä. Sen sijaan, että mietitään, että mikä se ristiriita on esimerkiksi länsimaisen yhteiskunnan ja vaikkapa islamin opetusten välillä, tai onko tällainen ristiriita ja missä määrin se on ja minkälaisia nyansseja siihen liittyy. Eli tämä on siinä mielessä niin kuin hyvin monisyinen ja mielenkiintoinen aihe, että jos me, koska kun me puhutaan niin kuin uskomusjärjestelmistä ja uskonnoista, niin usein on tapana niin kuin, ikään kuin erottaa ne omaksi sfäärikseen. Varsinkin Suomessa, missä on niin kuin hyvin voimakkaasti jopa tämmöinen niin kuin henkilökohtainen jumalasuhde. Että se ihmiset, jotka uskoo Jumalaa, niin välttämättä käy edes kirkossa, tai että se on ikään kuin semmoinen yksityisasia. Eli se jätetään ikään kuin sinne yksityisen sfääriin, ja sitä ei tuoda niin kuin osaksi tavallaan julkista debattia, koska se ei sinne kuulu, ja toisaalta niin kuin sen julkisen päätöksenteon kautta ei myöskään yritä saavuttaa mitään sillä niin kuin uskomusjärjestelmälle keskeisiä tavoitteita. Kyllä, mutta että tämähän on seuraus tästä, voisiko sanoa, klassisen liberalismin perinnöstä, mikä nimenomaan länsimaissa lähti liikkeelle 1600-luvun uskonsotien jälkeen. Eli se, että tehtiin tämä ero poliittisen ja uskonnollisen välillä, tai poliittisen vallan ja uskonnollisen vallan välillä. Esimerkiksi se, että kirkkoa ja valtiota lähdettiin erottamaan toisistaan ja samalla säädettiin laki uskonnonvapaudesta. Eli siitä, että ketään ei pakoteta vaikka tietyssä maassa uskomaan tiettyjä asioita, vaan että ihmiset saavat omissa elämissään uskoa, mitä haluavat, lukea, mitä haluavat harjoittaa sitä uskontoa tai rakentaa uskonnollisia rakennuksia, mutta että tämä on se tausta siinä, ja tämä ei ole ainoastaan Suomen tilanne, vaan myös Euroopan tilanne, Yhdysvaltain tilanne. Että täällä on ikään kuin se perintö siitä, että nämä asiat on erotettu toisistaan, mutta tämä ei ole mikään globaali tilanne. Eli esimerkiksi monissa islamistisissa maissa tai islamilaisissa maissa niin ikään kuin politiikka ja uskonto ovat jokseenkin täysin erottamattomia. Joo, jopa se, että tavallaan niin kuin ideaali lainsäädäntö tai lakijärjestelmä pohjaa niin kuin sen, siihen uskonnolliseen lakijärjestelmään. Eli puhutaan sarjalaista, eikö näin? Joo, kyllä. Ja myös se, että niin kuin sen, nähdään, että se Jumalan lain ensisijaisuus ikään kuin ajaa näiden niin kuin, tavallaan ihmisten säätämien lakien yli. Ja sitten se, mikä on myös huomioonpantavaa, että tällaista niin kuin vastaavanlaista uskonpuhdistusta tai niin kuin, erottelua niin kuin julkisen vallan ja uskonnollisen vallan niin kuin välillä, niin ei ole tapahtunut samalla tavalla islamilaisessa maailmassa, vaan nämä niin kuin, varsinkin tietyissä islamilaisuuden perinteissä niin on niin kuin, hyvin pitkälti sama asia. Et esimerkiksi Saudi-Arabia on hyvin lähellä tavallaan kirjaimellista islamia. Jos haluaa katsoa, että miltä niin kun, vaikka nyt sit ISIS näyttää siinä vaiheessa, kun se on valmis, niin se ei ole hirveän kaukana siitä järjestelmästä, mikä Saudi-Arabiassa tällä hetkellä vallitsee. Mm. Kyllä, mainitsit aikaisemmin tämän käsitteen vapauden kulttuuri.
Eli ikään kuin se, että vapaa yhteiskunta, niin kuin me sen ymmärrämme Suomessa tai Euroopassa, että se on ikään kuin tietty spesifi kulttuurinen tai kulttuurishistoriallinen tilanne ja manifestaatio. Ja ikään kuin onko nyt niin, että sitten tämän arvojärjestelmän, tämän poliittisen järjestelmän arvot ovat ikään kuin törmäämässä nyt esimerkiksi joidenkin näiden islamilaisten maiden arvojärjestelmien kanssa. Ja onko siitä tässä kyse? Esimerkiksi vaikka tämä suurmoskeen kysymys, että ikään kuin se on tällainen polttopiste näille erimielisyyksille. Ei, no varmaan rakennus sinänsä on vaan rakennus, mutta se tavallaan, niin kuin, millaisia pelkoja siihen liittyy, niin minusta osa niistä on ihan varsin relevantteja pelkoja. Eli se on mielestäni ihan hyvä kysymys se, että missä määrin niin kuin esimerkiksi vapautta voidaan säilyttää sellaisessa tilanteessa, missä on huomattava osa ihmisiä, jotka eivät ainoastaan usko siihen, vaan aktiivisesti, jopa väkivaltaisesti vastustavat erilaisia vapauden manifestaatioita. Eli nyt vaikka tietynlaisia taiteen tai satiirin muotoja, vaan sen takia, että joku niitä teoksia tekee. Tai vaikka kritiikkiä näitä uskomusjärjestelmiä kohtaan. Eli tietyllä tavalla niin tässä on ehkä erotettavissa sellainen niin kuin ajatusten ja ideoiden ikään kuin tai vapaus suhteessa siihen niin kuin aitoon riskiin, että mikäli meillä on tarpeeksi ihmisiä, jotka on väkivaltaisesti tai niin kuin valmiita ikään kuin puolustamaan näitä ideoita tai ainakin hyväksymään isossa mittakaavassa näiden väkivaltaisten tekojen tekemisen näissä järjestelmissä, niin se aiheuttaa meille myös ihan aitoa huolta ja ihan aitoja riskejä, mikäli me, en tiedä olisiko sana salliminen se oikea, mikäli me tavallaan annamme tällaisen kehityksen tapahtua meidän omissa yhteiskunnissa. Onko tässä siis tavallaan se tilanne, ainakin itse olen miettinyt sitä niin, että esimerkiksi nyt kun Eurooppaan tulee yhä suurempaa määrää siitä, kuinka suuri se nyt sitten faktuaalisesti on, tämä maahanmuutto, joka tulee nyt islamilaisista maista, niin onko tavallaan näin, että on se riski olemassa, että tämän maahanmuuton myötä tai reaktiona siihen Eurooppa tai länsimainen yhteiskunta ikään kuin joutuu alkamaan luopumaan omista arvoistaan. Tai ainakin, no, tämä on ehkä vähän latautuneesti sanottu, mutta jos ajatellaan vaikka esimerkiksi sitä uskonnonvapauskysymystä, niin nythän siis tämä debatti on sitä, että saako tietynlaisen uskonnollisen rakennuksen rakentaa, ja tämähän nyt äkkiseltään kuulostaa ainakin pintapuolisesti siltä, että tässä ollaan puuttumassa uskonnonvapauteen. Eli se, että mitä mieltä olet tästä, että onko niin, että tämä meidän nykyinen yhteiskuntamalli on toteutettavissa vain sillä oletuksella, että ikään kuin yhteiskunnan jäsenet ovat valmiita jakamaan tietyt, voisiko sanoa jopa kulttuurilliset arvot? Joo, tai siis se, no, me ollaan aikaisemmin puhuttu siitä, että missä määrin ihmisoikeudet on jakamattomia tai jaollisia. Ja ne voi olla ehkä jakamattomia jossain mielessä, negatiiviset vapaudet, siinä määrin, kun meillä on ne ihmiset, jotka asuu niissä maissa, joissa tällaisia arvoja on, niin niistä vallitsee jonkinlainen yksimielisyys. Mutta esimerkiksi on niin kuin vaikea kuvitella, että meillä voisi olla erityisen hyvää sananvapautta tilanteessa, missä jos sä sanot jotain jostain tietystä uskomusjärjestelmästä ja se käytännössä johtaa siihen, että sä joudut elämään sun loppuelämän jossain poliisisuojeluksessa tai että sut tapetaan. Ja mun mielestä käytännössä silloin me ollaan menetetty sananvapaus ainakin niiltä osin, kun mitä se koskee näitä aiheita. Ja mitä me sananvapaudesta tiedetään, niin nimenomaan ne asiat, mistä niin kuin mielellään joku katsoisi, että sun ei tulisi keskustella, niin siellä yleisesti on jotain sellaista, mistä erityisen paljon tulisi keskustella ja keskustelun arvosta. Että ainakin voidaan katsoa näin, että uskonnonvapaus ihmisarvona niin saattaa johtaa sellaiseen tilanteeseen, missä muita
ihmisoikeuksia hyvin radikaalisti rikotaan jollain aikavälillä. Ei ehkä ihan heti, mutta vuosikymmenten kuluessa. Voisiko tai se... ehkä vuosienkin kuluessa. Niin, siis tavallaan, että voisiko siis sanoa niin, että tässä siis aikaisemmin viitattiin muun muassa näihin Vapaavuoren argumentteihin ja tavallaan siis sympatisoin sitä tilannetta, jossa hän on poliitikkona, kun pitäisi jostain tällaista monimutkaista asiasta sanoa ja ei varmaankaan voi lähteä mihinkään syvälliseen filosofiseen keskusteluun siitä, että mistä tässä on kyse ja ehkä tiettyjä asioita ei myöskään voisi sanoa ääneen niin, että niitä ei sitten jotenkin väärin tulkittaisi. Mutta siis voisiko siis sanoa näin, että ehkä kyse on siitä, että tämä ongelma, josta me keskustellaan, ei ole välttämättä ratkaistavissa siinä kehikossa. Puhutaan sitten tällaisesta ikään kuin ajatusrakennelmasta tai yhteiskunnallisesta sääntörakennelmasta, jossa sitä yritetään ratkaista. Eli mitä eli, mieltä eli on siis, niin, että siis kyllä se näyttäisi vähän siltä, että meillä on jonkinlainen valuvika meidän omassa niin kuin, liberaalissa järjestelmässä. Eli jos me ollaan tavallaan tilanteessa, missä käytännössä meidän omat ihanteet aiheuttaa sen järjestelmän tuhoutumisen, jos me voidaan niin kuin nähdä, että mikäli me jatketaan meidän omien ideaalien noudattamista, niin se tarkoittaa sitä, että me ei olla enää kohta noudattamassa niitä, vaan joku muu ikään kuin korvaa ne jollain muulla aikavälillä. Ja tämä ei ole mikään semmoinen niin kuin foliohattu eurobiateoria, vaan ihan niin kuin käytännössä, jos me katsotaan, että missä määrin meidän yhteiskunnat käytännössä antaa periksi erilaisille uskonnollisille vaatimuksille, niin yleensä ne tekevät sitä hyvin herkästi erilaisen niin kuin hienotunteisuuden ja muiden nimissä. Et meidän ei tarvitse välttämättä katsoa islamia sinänsä. Et voidaan katsoa esimerkiksi niin kuin, vaikka meidän eläinsuojelujärjestelmiä. Suomessa on ihan hyväksyttyä myydä vaikka kosher-lihaa, mikä käytännössä tarkoittaa sitä, että eläin karsii enemmän kuin on tarpeen. Et ihan kuin joustetaan siinä. Poikien rituaalisilpomiset on käytännössä sallittu Suomen lainsäädännössä. Eli tavallaan tämmöiset niin kuin liberaalit ihanteet, nyt vaikka niin kuin henkilökohtainen koskemattomuus, mikä on varmaan tämmöinen perimmäinen ihmisoikeus, niin me ollaan nykyhetkessä annettu periksi sille ideaalille, vaan sen takia, että meillä on niin kuin ihmisiä, jotka uskoo eri tavalla. Ja tässä ajan hetkessä niin me ollaan kuitenkin tilanteessa, missä meillä on varsin vähän vasta ihmisiä paikoissa, missä näihin liberaaliin arvoihin ei uskota, missä ei ole tämmöistä vapauden kulttuuria. Hmm. Kyllä, ja sitten kun puhutaan näistä radikalisoitumiseen liittyvistä ääriilmiöistä, kuten terrorismista, siihen liittyvästä osittain hyvinkin aiheellisesta pelosta, niin ehkä se sitten toimii jonkinlaisena tällaisena sytykkeenä sille, että nämä valuviat tai ongelmat ikään kuin nousevat pintaan. Ja sitten esimerkiksi tällainen suurmoskeijakeskustelu niin on ikään kuin vain seurausta siitä, että näille siinä alla oleville ongelmille ei ole keksitty mitään ratkaisua. Mutta en tiedä, uskotko itse, että tavallaan tällainen, sanotaan, radikalisoitumiskehitys voidaan jotenkin ratkaista liberaaleille arvoilla. Tavallaan tai millaisia oletuksia tähän sisältyy? Uskotaanko me oikeasti, että ihmiset ajan myötä ikään kuin omaksuu meidän omat arvot ja uskomukset? Vai onko peräti näin, että päinvastainen näyttäisi pitävän paikkaansa? No, tässä mennään hyvin syvällisiin filosofisiin kysymyksiin. No, yleisesti ottaen mä vastaisin tähän niin, että se liberaali maailmankatsomus tai klassisesti liberaali maailmankatsomus, joka perustuu tiettyihin valistusarvoihin, joka on viimeisen sanotaan 300 vuoden aikana ollut hyvin vaikutusvaltainen länsimaissa yhteiskunnassa, ei ole koskaan kuitenkaan perustunut sille ajatukselle, että me olisimme rakentamassa jonkinlaista utopiayhteiskuntaa tai täydellistä yhteiskuntaa tai erehtymätöntä yhteiskuntaa, vaan se on rakentunut sille pohjalle, että on ikään kuin ymmärretty se, että ihmisten
tietämys tai ymmärrys asioista on rajallista, empiirisiä kysymyksiä pitää lähestyä empiirisesti, asioita pitää voida, esimerkiksi tällaisia uskonnollisia näkemyksiä tai uskomuksia pitää voida avoimesti kyseenalaistaa. Eli mielestäni tällainen liberaali malli ei lähdekään siitä tavoitteesta, että meidän pitäisi pystyä jotenkin ratkaisemaan kaikki ongelmat, vaan että me olemme, että siinä on lähdetty hieman realistisemmasta tavoitteesta, eli siitä, että miten voidaan rakentaa yhteiskunta, jossa ihmiset voivat rauhanomaisesti, rationaalisesti, järkevästi elää rinnakkain. Eli voisiko suurmoskeja vastustaa tavallaan sitten liberaaleista lähtökohdista tai ihmisoikeuslähtökohdista ja ikään kuin tehdä tällaisen karkean riskianalyysin, että mikäli me ehkä sallimme tällaisen kehityksen, mikä todennäköisesti aiheuttaa vaikka nyt sitten salafismin tai radikalismin rantautumista Suomeen, ja tämä ikään kuin tulee todennäköisesti rikkomaan näitä muita vapausoikeuksia niin merkittävästi, että meidän pitää sen takia rajoittaa uskonnonvapausta niin kuin näiltä osin. Varsinkin ainakin siihen asti, kunnes tähän keksitään joku järkevä ratkaisu. Niin, siis tässä ollaan ehkä tavallaan hieman heikoilla jäillä. Siis esimerkiksi tähän Vapaavuoren argumentaation esitti vastineensa Libera-julkaisussa Heikki Pursiainen. Ja hän siis kirjoitti tällaisen tekstin Vapaavuori ja moskeija, jossa hän ikään kuin esitti tällaisen ehkä hieman provokatiivisen liberaalin näkemyksen siitä, että siteeraan tässä, jos sinun moskeijasi tai temppelisi ei miellytä jotakuta, ihan sama. Sitaatti päättyy. Eli tavallaan tämä olisi sellainen niin kuin yksi liberaali näkökulma tähän aiheeseen. Eli se, että jos joku provosoituu siitä, mitä sä sanot, tai millaisen rakennuksen sä rakennat, tai minkälainen asu sulla on päällä, niin se on tavallaan sen provosoitujan ongelma, että me lähdetään siitä, että ihmisillä on tällainen autonomia, itsemääräämisoikeus omiin elämiinsä. Ja tämä on yksi tapa lähestyä tätä aihetta, mutta ehkä se, mitä me tässä lähestytään, on nimenomaan, ja se, miten me ollaan tämä argumentti nyt rakennettu, niin on se, että liberalismi tai vapaa yhteiskunta, niin kuin me sen ymmärrämme, on tietynlainen kulttuuri itsessään. Eli se, että jos siihen yritetään rakentaa tällaista monikulttuurista visiota, niin tällaiset yhteentörmäykset ja ongelmat ovat aika väistämättömiä. Eli ikään kuin liberaalista näkökulmasta kyllä tällaista suurmoskeijaa voidaan vastustaa, mutta tietenkin siinä olisi ehkä hyvä ottaa askel taaksepäin ja kysyä, että no minkä takia tällaiseen ongelmatilanteeseen ylipäänsä ollaan tultu, että onko se nyt se moskeijarakennus tässä ongelma vai onko tässä jokin muu ikään kuin perustavanlaatuisempi ongelma taustalla. Niin olisi varmaan yksi mitä ehkä ei ole Suomessa ihan hirveästi sanottu, eikä se välttämättä hirveän suosittu ajatus ole, mutta esimerkiksi mitä Sam Harris on omassa podcast-sarjassaan todennut, että hän ei suinkaan niin kuin vastustaa esimerkiksi niin kuin muslimien maahantuloa, mutta et silloin kun tavallaan katsotaan, että ketä maahan päästetään ja millä perusteella, niin hän kiinnittää selvästi huomiota siihen, että nämä henkilöt jakaa niin kuin ne arvot, mitä siinä niin kuin vastaanottavassa yhteiskunnassa on. Eli se, että ja tänne ei tarvitse tosiaan olla mitkään kollektiivista, meidän ei tarvitse ajatella, että on joku tämmöinen suuri kollektiivi, muslimit, vaan niin kuin siellä on hyvin, hyvin erilaisia ihmisiä, joilla on hyvin erilaisia arvoja, jotka painottaa sitä omaa uskontoansa eri tavalla, ja monet heistä varmasti on paljon maallistuneempia kuin nyt vaikka Suomessa jotkut tietyt ristityt ovat. Mutta valitettava tosiasia on se, että jos siellä on myös hyvin paljon ihmisiä, joilla on hyvin, hyvin erilaiset arvot ja käsitykset siitä, millainen yhteiskunnan pitäisi olla. Ja mielestäni olisi ihan järkevää niin kuin pyrkiä estämään tällaisten ihmisten tulo meidän liberaaleihin järjestelmiin. Kyllä. Ja ihan puhtaasti sen järjestelmän ikään kuin itsesuojelun kannalta.
Et jos meillä on niin kuin, tavallaan toimijoita, jotka haluaa eroon just nimenomaan niistä vapausoikeuksista, mitä me halutaan puolustaa, ja aktiivisesti toimii sen eteen, ja erityisesti toimii tavoilla, jotka ei ole hyväksyttyä siinä meidän järjestelmässä. Eli esimerkiksi uhkaamalla väkivallalla tai näin. Kyllä se tulee tietenkin tästä jatkoajatuksena mieleen tällainen, mikä myös on perinteinen liberaali ajatus niin sanotusta vapaasta assosiaatio-oikeudesta. Ja tätä voidaan ehkä, jos halutaan, niin tätä voidaan myös soveltaa maahanmuuttokysymyksiin, mutta myös tällaisiin vaikkapa moskeijan rakentamiskysymyksiin. Eli ajatus siitä, että vapaassa yhteiskunnassa ihmiset saavat itse päättää, kenen kanssa he ovat tekemisissä, miten he ovat heidän kanssaan tekemisissä, tai ovatko he näiden toisten ihmisten kanssa tekemisissä. Eli ehkä jossain määrin tämä maahanmuuttopolitiikka, jota nyt vaikka Euroopassa on harrastettu, oli itsessään konfliktien lähde. Että siinä on lähdetty sellaista tietynlaisesta ideaalista siitä, miten ihmiset toimivat tai miten heidän pitäisi toimia. Ja sitten on harjoitettu tätä maahanmuuttopolitiikkaa. Ja yllätys, yllätys, ihmiset eivät olekaan toimineet niin kuin tässä ideaalissa olisi toivottu, vaan he ovat olleet ehkä toisiaan vastaan suvaitsemattomia tai jopa väkivaltaisia. Ja nyt ollaan sitten tässä tilanteessa, missä nyt ollaan. Esimerkiksi mun mielestä yksi ihan hyvä kysymys, mikä tulisi esittää kaikille maahantulijoille, on esimerkiksi, että miten suhtaudutte henkilöön, joka lähtee teidän omasta uskomusjärjestelmästä. Ja jos vastaus on se, että he, jotka hylkäävät uskonnon, tulee tappaa, niin mielestäni tämmöisellä henkilöllä ei ole mitään asiaa meidän yhteiskuntaan tai oikeastaan mihinkään sellaiseen yhteiskuntaan, jotka pitää tätä niin kuin vastenmielisenä ajatuksena. Ja tässä tosiaan niin kuin, tässä on kyse niin kuin yhteensovittamattomista uskomusjärjestelmistä ja arvojärjestelmistä. Ja mun mielestä meidän ei pitäisi olla naiveja siinä mielessä, että meillä on joku sellainen niin kuin naivi usko siihen, että meidän uskomusjärjestelmät ikään kuin jotenkin voittaa jollain aikavälillä vääjäämättömästi. Ja kaikki tulijat jotenkin aikaa myöten ottavat nämä omat arvomme ja uskomuksenne niin omiksi arvoikseen ja uskomuksiksi näin. Mun mielestä tähän ei ole mitään syytä uskoa. Et mikäli meillä jotain empiiristä näyttää, niin käsittääkseni se viittaa enemmänkin siihen, että nämä arvot ja identiteetit vahvistuu toisessa ja kolmannessa sukupolvessa niistä maahanmuuttajista, jotka arabimaista länsimaihin tulevat. Kyllä. Onko meillä mitään hyvää ja tiivistä ratkaisua tähän asiaan onko ikään kuin näitä vain diagnosoimme ongelma ja sanomme, että onnea vaan yritykseen poliitikoille? Mun mielestä mitään hyvää ratkaisua ei ole. Kaikki ratkaisut tulee väistämättä loukkaamaan jotain vapaus- ja perusoikeuksia. Ja valitettavasti tilanne on tällainen. Niin, ja tämä ehkä liittyy tällaiseen vähän myös shown kestoaiheeseen siitä, että jos puhutaan oikeuksien järjestelmistä ja vaikka negatiivisista ja positiivisista oikeuksista, niin se, että jos meillä on tällainen oikeusjärjestelmässä erilaisia oikeuksia tai oikeushyveitä on ikään kuin laitettu päällekkäin ja limittäin ja niin, että ne ovat ikään kuin toistensa kanssa jo lähtökohtaisesti ristiriidassa, me voidaan tietenkin olettaakin, että tällainen oikeusjärjestelmä tai poliittinen järjestelmä tulee johtamaan näiden oikeuksien väliseen konfliktiin. Eli nyt yksinkertainen esimerkki, vaikkapa se, että jos puhutaan, että pitäisi olla vapaata maahanmuuttoa Eurooppaan, ja sitten kuitenkin, niin kuin tässä aikaisemmin tuli esiin, että sitten jos vaikkapa että jollakin maahan tulevalla henkilöllä onkin arvot, jotka ovat niin voimakkaasti ristiriidassa näiden muiden ihmisten perusoikeuksien kanssa tässä vastaanottavassa maassa, niin tämähän on tavallaan valmis konflikti jo siinä.
Ja että jos tämä ongelma on ratkaista, niin se ongelma pitäisi ratkaista ikään kuin jotenkin systeemitasolla tai ylemmällä abstraktiotasolla sen sijaan, että ajatellaan, että laitetaan laastaria siihen avohaavaan ja yritetään kiertää vaikka jonkun tietynlaisen rakennuksen rakentaminen ikään kuin sen ongelman ratkaisisi. Ja tässä voi ehkä niin kuin katsoja tehdä sen pienen ajatuskokeen ja miettiä, että mikäli hän muuttaisi loppuiäkseen Saudi-Arabiaan, niin uskoisiko hän, että hän niin kuin aikaan myöten omaksuisi nämä saudi-arabialaiset arvot ja näkemykset ja elämäntavan? Ja olisi maassa maan tavalla. Ymmärtäisi, että ne ovat itse asiassa parempia ja näinhän tätä elämää kuuluukin elää. Koska se on tavallaan se, mitä me niin kuin asetetaan ihan kuin vaatimuksia tänne tulijoille. Tai se on se, mihin me ikään kuin uskomme itse, tai mihin me uskomme itse omista arvoistamme. Että minusta on hieman niin kuin kohtuuton ja kaikin puolin niin kuin väärä oletus tehdä. Ja tämä on tavallaan kriteeri, joka me asetetaan maahantulijoille, jota me emme itsekään noudattaisi, jos olisimme itse maahantulijoita jossain toisessa tilanteessa. Kyllä, mikä, näin. Mikä on ehkä indikaatio siitä, että tämä kriteeri ei ole kovin realistinen. Eli että se on hyvinkin mahdollista, että jos meillä on tietynlaista maahanmuuttoa, siihen liittyy tietynlaista kulttuuria, tietynlaisia uskomuksia. Totta kai ihmisiä pitää tai pitäisi kohdella yksilöinä. Tämä on ikään kuin tämä länsimaisen liberaalin mallin lähtökohta. Käytännössä tulemme kuitenkin siihen ongelmaan, että nämä arvot ja uskomukset hyvin monessa tapauksessa tulevat sieltä mukana ja ne voivat olla voimakkaassa ristiriidassa. Ja tämä suurmoskeija tapaus on ehkä ikään kuin esimerkki tai metafora tällä yleisemmällä ongelmalla. Joo, pitäisikö meidän laittaa tältä kertaa pakettiin ja onko meillä vielä joku loppukaneetti? Ei varmaan sen enempää. Niin, ei varmaan sen ihmeellisempää. Siis se, että rakennettiin suurmoskeja tai ei, niin siis Sean kanta oli se, että ainakaan näillä tiedoin, niin että sitä ei pitäisi rakentaa, mutta samalla kun sitä asiaa mietitään, niin myös sen perustelun pitää olla kunnossa. Ja se perustelu myös kertoo aika paljon siitä taustalla olevasta ajattelusta ja niistä uskomuksista, joista iso osa on sellaisia, joita ehkä poliittisen korrektiivin tai jonkun muun yhteiskunnallisen tabun tai ajattelemattomuuden vuoksi ei julkisessa diskurssissa ole tuotu esiin. Ja järjetautta show kannustaisi siihen, että tietenkään mitään ongelmaa ei voida ratkaista, ellei sitä ensinnäkin tunnisteta, myönnetä, millainen se on, tai että myönnetään, että se on olemassa, ja sen jälkeen diagnosoidaan, mitkä ovat ne ongelman johtaneet syyt, ja sitä kautta lähtee ratkaisemaan. Eli ongelma pitää voida esittää, että se voidaan ratkaista? No, jotakuinkin näin, ja tällainen poliittisen korrektioiden keskustelukulttuuri on varmaankin omiaan vaikeuttamaan sitä, ja nyt varmaan tämä suurmoskeja-keskustelu on taas hyvä esimerkki siitä, että miksi ja miten se on niin vaikeaa. Mutta joo, laitetaan pakettiin tältä kertaa, ja tosiaan kuten alussa sanottiin, niin keskustelu jakson aiheesta jatkuu, eli menkää facebook.com/JariOttoShow, jatketaan keskustelua siellä. Ja muistakaa myös tilata kanava ja myös tilata Facebook-sivu, jos piditte showsta. Ja ensi viikkoon. Yes, morjens.